Moi! Mä tiedän, että tämän videon nimi on todella houkutteleva, mutta mä lupaan, että tää ei ole mikään clickbait. Mä aion ihan oikeasti puhua siitä, mikä on mun kokemuksen mukaan suurin syy, miksi Suomen opiskelijat ei vieläkään puhu suomea, huolimatta kaikista suomen kielen kursseista, mitä ne on käynyt. Ja tämä syy ei ole se, että sä olisit jotenkin huono kielissä, tai että suomen kieli olisi liian vaikea oppia, tai että sulla vaan ei ole 4 tuntia päivässä aikaa opiskella suomea. Sä et tarvi 4 tuntia päivässä. Mutta ennen kuin mä aloitan, mä haluan kutsua sut mun live-luennolle, jonka mä pidän parin viikon päästä, keskittyen siihen, miten päästä Google-kääntäjästä oikeaan suomen ymmärtämiseen. Sä voit rekisteröityä tähän tämän videon alla olevasta linkistä. Okei, nyt mä en enää pitkitä tätä, vaan menen suoraan asiaan. Eli suurin syy sille, miksi sä et vielä puhu suomea, on se, että sä et ymmärrä suomea tarpeeksi. Tää saattaa kuulostaa tosi itsestäänselvältä, mutta kun sä vähän ajattelet asiaa, niin kuinka paljon suomen kursseilla oikeasti keskitytään suomen ymmärtämiseen? Aika vähän. Ja miksi ymmärtäminen on niin tärkeää? No ensinnäkin siksi, että kun sä puhut jonkun kanssa, niin sun täytyy ymmärtää, mitä sun keskustelukumppani sanoo sulle. Ja toisekseen sulla täytyy olla tarpeeksi sanastoa, jotta sä pystyt vastaamaan sille ilman, että sä käytät Google-kääntäjää. Muuten tämä keskustelu on aika hidasta. Ja lopuksi, sit kun sä ymmärrät sujuvasti, niin sun puhe tulee ulos automaattisesti, eikä sun tarvitse tuhlata aikaa siihen, että sä käännät sun päässä. No seuraava kysymys on sitten, että miksi sä et ymmärrä suomea? Ja taaskin mä haluan painottaa, että tää ei ole sun vika. On tosi vaikeaa alkaa ymmärtää kieltä, jos suurin osa sun opinnoista keskittyy kielioppisääntöjen lukemista sun omalla äidinkielellä ja ainoa suomen kieli, jota sä kuulet, on muutama esimerkkilause kirjakielellä. Tämä mun kuvailema oppimistapa on perinteinen kouluissa käytetty oppimistapa, jonka päätavoitteena ei ole saada sua ymmärtämään tai puhumaan sitä kieltä, vaan pääsemään läpi kokeista. Ja tässä ei myöskään ole mitään vikaa, mutta ainakin suurin osa mun opiskelijoista on sellaisia, jotka haluaa oikeasti alkaa käyttämään suomen kieltä niiden kavereiden ja perheen kanssa. Ja tämän takia nämä videot ja mun kurssi keskittyy ensin suomen ymmärtämiseen. Koska sit kun sä ymmärrät suht sujuvasti, niin on paljon helpompi alkaa puhua, verrattuna siihen, että sä aloittaisit molemmat samaan aikaan. Jälkimmäisessä tapauksessa tähän koko prosessiin menee paljon enemmän aikaa, koska sun puhuminen on niin vaivalloista aluksi, kun sä joudut miettimään, miten kaikki sanotaan. Se, milloin sä haluat alkaa puhua, riippuu susta, mutta mä sanoisin, että jos sä kirjoitat mulle englanniksi, että sä haluaisit harjoitella puhumista, niin suurimmalla todennäköisyydellä sä et ole vielä valmis. Mutta niin kuin mä aina sanon, jos sä rakastat puhumista eikä sua haittaa tuhlata siihen aikaa silloin, kun sä et vielä ymmärrä paljon mitään, niin puhu ihmeessä. Suomen oppimisen on tarkoitus olla mielenkiintoista, mutta muista, että on täysin normaalia, jos sä et vielä pysty sanomaan montaa lausetta peräkkäin, jos sä et vielä ymmärrä paljon. Ja jos sä oot siinä tilanteessa, että sä ymmärrät kaiken, mitä sä kuulet suomeksi, mutta sä et siltikään puhu suomea, niin ongelma ei ole sun taidoissa, vaan sulla on semmoinen henkinen muuri, jonka yli sun täytyy päästä, jotta sä pystyt alkaa puhua. Ja tähän on muutamia kikkoja, joita mä en käy tässä videossa läpi, koska tää alkaa olla jo tosi pitkä. Eli yhteen lauseeseen kiteytettynä. Suomen ymmärtäminen on paras keino alkaa puhua suomea suht vaivattomasti. Drop the mic. Moikka!